Joel. Kerro parilla sanalla tuosta äskeisestä pelistä. Miten näit sen omin silmin? Jaa, enpä nyt. Tiukka peli. Oli meille hyvät hetket, mutta vastustaja oli tänään vähän parempi. Ja miten muuten pidät tästä Helsingin Cupista? Onko tää siistä paikka tulla pelaan tänne, pelaan futista? Joo, tää on mulla nyt toinen kerta ja on kyllä tykännyt se, että on mukava päästä pelaamaan ulkomaalaisia joukkoita vastaan. Ja on mukava reissu kaiken puolin, että on tykännyt. Niin, noi ulkomaalaiset jengit vissiin tuo tähän tiiäksä, vähän lisää tuota tasoa, että onko tyytyväinen tähän turnauksen tasoon, onko tämä teille niin kuin hyvä tasoinen turnaus? On tämä meille tosi hyvä, että saadaan katsoa, että miten ulkomailla homma toimii ja sitten päästään vähän katsomaan omaa tasoa niidenkin. Mä oon aina tykännyt tästä. Aukiputalta kuitenkin aika pitkä matka Helsinkiin, onko tämä teille ihan perinteinen reissu joka kesänä vai? No, tämä on nyt neljäs vuosi peräkkäin näin B-juniorina. Itse olen ollut B-junioroiden valmentajana tässä, niin neljäs kesä on nyt peräkkäin, kun ollaan täällä pelaamassa. Miten hoidatte majoitukset ja kuljetukset, kun tuutte tänne Helsinkiin? No, yleensä on tultu omalla bussilla, mutta nyt tultiin junalla ja hotellimajoitus on ollut aina. Ja käytettekö julkisia, kun kuljette hotellilta peleihin? No nyt tänä vuonna, kun ollaan tultu junalla, niin ollaan tosiaan julkisia käytetty. Miten hoidatte tämän turnausrahoituksen? No talkoita ja sitten kyllä se jotakin omaa vastuuta jää, eli vanhempien pussista sitten lopulta. Ja mikä Helsingin Cupissa on parasta sun mielestä? No tietenkin, että pääsee vähän eri joukkueita vastaan pelaamaan, että kuitenkin samat joukkueet pyörii aina tuolla omissa sarjoissa ja sitten tietenkin ulkomaalaisjoukkueet tuo vähän lisää väriä ja onhan tää niinku tietenkin mukava paikka käydä muutenkin Helsinki täällä vähän pyörähtymässä, täällä on mukavasti vapaa-aikaakin.